Pelastusrengas tehtävänä oli tämä työntekijä ja sosiaalinen media. Ja tiedätkö, miten työelämän ja opiskelijan tulisi käyttäytyä sosiaalisessa mediassa? Tutustu oma alasi ja organisaatiosi sosiaalisen median ohjeisiin ja jos ei niitä ole, niin sitten kirjata. Kyllä itse löysin tuolta sairaanhoitajan ohjeet sosiaalisesta mediasta. Ja itselle on kyllä niin kuin aika selkeä tämä sosiaalisen mediassa käyttäytyminen. Mutta onhan se niin kuin huomattavasti nykyään niin kuin muuttunut tämä sosiaalisen median ja etenkin opiskelijoiden ja työntekijöiden käyttäytyminenkin siellä. Mutta tärkeää olisi muistaa se, että jos sosiaalista mediaa käytetään, niin sitä käytettäisiin niin kuin asiakkaiden, potilaiden, asukkaiden hyväksi. Ja muistaa se ammatillisuus siinä sitten. Ja todellakin se, että se, muistetaan se salassapitovelvollisuus. Ja minun mielestä hyvä on niin kuin nykyaikana, kun sinne sosiaalisen median esimerkiksi Instagramiin jaetaan kuvia niistä vanhuksista ja asukkaista, niin kuitenkin muistetaan se salassapito, eli yleensä ne kasvot on piilotettu siitä. Eli muistetaan se yksilöllisyys siellä. Ja tietenkin pitää muistaa tämä vastuu ammattikunnasta ja työnantajankin kuvasta julkisuudessa, että siellä ei sillä Instagramissa haukuta sitä työnantajaa tai ammattikuntaa, vaan luodaan siellä ihan hyvää kuvaa siitä työyhteisöstä. Ja tiedän näitä tilanteita, joissa on työntekijä joutunut sitten tähän jonkun Facebook- tai Instagramin päivityksen myötä sitten työnantajan puhutteluun, koska se käyttäytyminen siellä sosiaalisessa mediassa ei ole hyvästä. Ja tietenkin opiskelijana täytyy muistaa se, että annetaan hyvää kuvaa siitä opiskelupaikasta. Ja taas muru muistaa vinguttaa tuolla lelua taustalla. Mutta muru on muru. Mutta todellakin se positiivinen kuva ja asiakkaan hyväksi ja sitten se salassapitovelvollisuus täytyy muistaa.